Ja ei muuta kuin morjesta vaan kaikille, ja tällä kertaa ollaan hieman erikoisemman videon parissa, nimittäin tehtiin käytännössä uusi Kainuun taikaa elokuva, ja tällä kertaa se kertoo meidän Kuhmon reissusta. Matias laittoi tuossa viestiä mulle, että lähdetään Kuhmon kalalle, lähdetään tommosen joukkuekisaan, kalahässäkän joukkuekisaan, ja meidän tiimiä voitiin käydä äänestämässä tuolta alta, ja tehkää se ihmeessä, oltais tosi niin kuin kiitollisia siitä. Ja tämä elokuva niin kuin tehtiin vähän tuon varjolla, että päästäs ottaa kunnon pätkää Kuhmosta. Kuhmossa on tosi hienoja kalapaikkoja. Ja jotenkin tuli semmoinen fiilis, että osallistutaan samalla tuohon kilpailuun ja päästään ensi vuonna tekemään uudelleen samanlainen reissu sitten vielä. Ja se kuulostaisi niin kuin tosi hyvältä suunnitelmalta. Ja ruvetaan tässä valmistautumaan sitten meidän kalastussession. Tässä pitää ruveta perhoja sitomaan, ja tiedätte varmaan, niin kun reissu on suunniteltu ja ennen reissua, teillä on hirveät kuumotukset, tekisi mieli jo koskelle. Tässä koko ajan vaan niin miettii, että mitä perhoja sillä käytetään, minkälaista vettä siellä on, minkälaiset ne paikat on. Luet kaikki foorumit läpi, hirveä kuumottelu, että nyt äkkiä kalalle. Ja aivan kohta me sinne päästäänkin, ja ruvetaan katsoa, miten tämä viikko lähtee etenemään tästä, ja lähdetään sitten kalalle, ja katsotaan, rupeeko sieltä mitään tulemaan. Ei muuta kuin tästä se taas lähtee. Kainuun taikaa kolmonen. Liike menneet ja teihin viiltä kiinni ja jätkät on 5 yli 5 tässä. Ei saa lupia täältä. Reissu niinku tärähti käynti justi sekä melekke. Tämmönen aika meikän tapainen lähti. Tiedän lomaakin. Missä se on? Se on siellä lähellä sitä koskettia varmaan. No niin, lähdetään sieltä sitten myöhemmin. Käydään pajakalla jos. Otetaan siellä. Siinäkö se meidän kala nyt on? Oisitko tuo semmonen rapiat 50 kiloa? Aika mukava, jöllikki. 3-metrinen. Siitä lähetti. Ensimmäinen kala heti näkyy. Nyt satti luvat hommattua tuonne pajakka- ja saarikoskelle tuota nesteeltä täräytettiin. Pitää vielä enätille keksiä, että mistä ihmistä myös sinne luvat hommattua. Pitää varmaan sinne sitten hommata netin kautta luvat meidän tässä matkan varrella. Mutta nyt lähettää itse kalaa paikalla. Muuten mennään ihan höpöttelemaan tätä videoita. Yep. Nyt ollaan Saarikoskelle päästy vihdoin ja viime. Siellähän tojottaa jo meille ohjeistuksetkin. Täällä on aika tyhjän näköistä. Pajakkakoskella näkyy olevan 4 ukkoa ainakin kalalla. Päätettiin, että mennään sinne sitten yöllä. Ja otetaan tältä Saarikoskelta. 5/5. Tuolta ruodolta tuli tosiaan tuommoinen haavin vappaati ja sitten mittanauhan mulle tänne tämmönen jojomallinen. Niin tärskätetään kiinni nämä tänne. Pistetään tuo nyt vaikka tuonne väliaikaisesti. Tuo haavin vappaati pitää johonkin saada. Tänne tuon haavin tuo toinen pää nyt saadaan. Aina hii liivein saadaan tuo asennettu. Nämä on tarppilliset vehket. Jätkillä on vaan hirveen määrä paskaa mukaan. Nyt voi jätkät valmiina lähteä kalalle. Ai että. Kylläpä nyt kelepa. Oo, no niin, alettiin miekkailemaan taas. Vähän verhovavalla pää. Alkaa tämmönen niinku fyysinen ja psyykkinen paine tässä kasvaa. Saarikoski 200 metriä lukkee tuolla ja sinne lähettää. Mulla on käytössä superperho. KT Super, KT Special nimellä kulkeva perho, eli meikä oma semmonen salainen ase. Let's go! Voi, tämähän on justissa niinku kuvissa. On täällä nähty ennen kalamiehen käy. Se on ihan tutun näköinen meistä. Ei, tää on hyvän näköinen. Kato tuonne ylöspäin. Niin. Hyviä kiven takuusia. Oi, nyt on muuten meikä aika varma taimenesta. Hei, tähän ensi fiilikset tästä. Ensi fiilikset. Perhana hyvältä näyttää kyllä Kuhmo. Odotan innolla tätä reissua. Meikä on ihan fiilöissä tässä, haluan päästä tänne kossa. Ihan fiilaroissa jätkä täällä. Enemmän kuin meikä. Mullekaan nää ei ole ihan tuttuja mestejä, että ei ole tullut täällä kyllä käyty.
Katsotaanhan mikä siellä on kiinni. Kello oli siimaa poisepäin, niin täsähti. Joku aika pienen oloinen kyllä. Mihin tuo tarttu kiinni? Jop. Päivä eka kala on pikku Harri. Pistetään kasvamaan. Pahimmat painet on nyt ohi, kun kala on käsissä käynyt, mutta ei ainakaan tyhjä reissu nyt meikä osalta tullut. Siis kaloja hyppii siellä sun täällä. Koko ajan näkyy, tossa naamaessa hyppäsi yksi kala, sitten yksi iso taimi hyppäsi tuolla niskan luona. Ja sitten tässä alempana hyppäsi toisella puolella noita kivikkää vielä yksi. Eli on tällä niinku kallaa ihan selvästi. Toisa. Kyllä nousee. Mikä se on? Tämä kuumo harvinaisuus. Onko tää se ankeri? On. Ai tää on se. Pistähän. Nätti CR. Mitä tämä on? Luonnon turmelua. Nyt kyllä. Itikotaan kuin pienessä kylässä. Taimalaiset marjanpoimijat lähti liikkeelle. Nää hienot hatut löytyi tuota. Heti löytyi tuota auton perältä. Ruvetaan tekemään ruokkaa tässä ja ensin miettiä Saarikoskesta, niin mitä mieltä? Ihan hyvä paikka. Taimen karkkuutus ja pari harjusta ja ahventa ja semmoista. Vanhemmallisilla ihan omat evvi. Missä niitä marjoja on? Jep, ihan samassa kuin. Meikapojallahan jos kamerat. Tippuin tuonne koskeen tuolla alempana aikaisemmin, tai itse horjahin vaan. Kamerat oli niin lähellä vettä vaan, että otti vettä sisään GoPro sekä kompaktikamera. Eikä kummallekaan päästä nyt kuvaamaan ja kuvaille nyt puhelimella tässä sen mitä pystyi ja kuivata noita kameroita. Ja toivon, että ne ruppeis toimimaan nimittäin. Aika hankala kuvaa tää reissua, jos ei kamerat toimi. Tiukkaa kyllä tekee tämä homma. Sieltä nousee. Jutsakka. Ja tunni heitellyt tätä kohtaa ja joka kerta tismalleen samasta kohdasta. Sieltä se tärää. Se oli harjus. Näytästi harjukselta pitkästi. Ihan siis näkyy joku tuli tuohon pintaan ja kävi monta kertaa siinä pinnassa ja sitten tak. Just rupesin kuvaa, että no nyt on hieno väsytysvideo, niin ei tullut vieläkään. Päivä eka taime. Ei kyllä iso oo, mutta onko rasva evällä? Ei jää. Semmonen marja sieltä. Hyvä. Jep. Meikän päivä eka taime. Ja musta super oli otti pelinä ja ei nyt mikään iso, mutta rasva eväätä. Semmo. Jes. Mistähän menee? Siellä on vähän paremman luokan harjus kiinni. Nyt saattais enkät mennä rikki. Monta kertaa kävi pinnassa perhon perässä ja sitten lopussa aivan pintaa uittamaan streameriin. Pamahti. Kyllä. Nyt on muuten enkät rikki. Nyt on nolla leulassa. 42 senttiä. On kyllä komme, voi vetsi.
Yes. Enkät paut. Marjan poimijan lakki on jäänyt tuulilla sille tuonne vesisopeessa. Tuolla ei hirveesti itikata vasta nää suojatuokka. Se on vähän se on. Se on nyt siellä. Nyt me ollaan tullut takas autolle ja ruvetaan tässä vähän kahtoa, että miten kamerat jaksaa. Ruvetaan miettimään yöpaikkaa, että mihin mennään yöksi. Ja vähän semmoista sotasuunnitelmaa, että mitä ihmeen perhoja tonne niin koskelle pitäisi viiä. Ja vähän syvä juua vielä tässä näin. Joo, 42 senttinen harjus, yksi taimen tuolta Pajakakoskelta. Ja kyllä niinku toi harjus, niin meikä engaksi meni, että pamahti. Tultiin tähän Saarikoskelle vielä tekemään ruokka ja syömään. Täällä on nuudelit tulossa. Itellä on tämmösiä niinku possummakuusia nuudeleita, kai en minä ihan varma. Ja sitten nuo on tuommosia, onko nuo riisinuudeleita? Eikä oo, kun jotakin... Onko ne vehnänuudeleita? On tavallista. Onko ihan jotakin... Katkara mummukin. Katkara? Normaali. Tokmanin. Tokmanin katkikset siellä. Sieltä... Ei vielä tiety kyllä mikä kala, mutta pamahti pinturi. Näytti paljon harjukselta noin hypyt ja kaikki niinku liikkeet. Aikalla harjuksen tapainen kyllä tää niinku tää... Miten se viekin? Niin iso, että ei tule niinku... Ei tule niinku Pajakoskelle. Tosi varovasti otakin kyllä. Ei varmasti pääse tarkkaan. Nyt on varmasti meikä enkkaharri kyllä. Minä effäillä, että se 42 meni riittää. Mä ois pitänyt kyllä olla sinun kala. Minä spottasin. Sä spottasit ja mä rupesin heittää pinturia tästä ylöspäin. Se kala kävi kerran tossa mun vieressä. Mä olin silleen, että mä oon pakko kerran heittää itekin tuohon pinturia. Se kyllä pomppi kommeista. Joo, pomppi. Ilmeisesti. Ja kyllä se kala ei mene. Täällä. Ei uskaltanut ottaa kovasti, kun ei tiedä mikä se. Eppä oli harjoitteksi kyllä. Siellä oli taime ottamassa pinnassa. Jaha. Komme! Yes. Komme taime otti pinnasta. Ei ottanut pinselliä, ei ottanut mihinkään tommoseen streameriin. Pinturi hyväksi. Aivan nuo, niinku... Siis valtavan hieno pintakala. Kato, rasva evälle. On kyllä hieno kala. Tarjos kyllä ihan kunnon väännöt. Ihan siis sanattomaksi vettä. Oli kyllä hienoin pinturikala, mitä ikinä on saanut. Vau. Wow. Aika uskomaton reissu sinänsä ollut tämä reissu, kun kuitenkin jätkä on kalastanut joku 10 vuotta perholla, vähän reilutkin. Ja sitten kun tullaan tänne, niin vetää harjenkat rikki ja vetää vielä niinku pintakalaenkat rikki. Mä en hirveästi ole pinta niinku perhostanut elämäni aikana, mutta silleen niinku on tullut kuitenkin jotakin. Ja nyt mentiin niinku niissäkin varmaan niinku 50 senttiä niinku taimenen koosta niinku yli sieltä. Nättiä kallaa kyllä tulee ja se on kyllä harvinaista kahdet enkät rikki yhdelle kertaa. Jep, nyt on Saarikosken ja Pajakkakosken reissu takana. Jouduttiin tulle yöllä pois sieltä reissusta, kun niin jumalaton vesi sai oli ja eipä siinä oikein niin muuta sitten voitu tehdä, kun lähtee elämään kotia kohti. Ja nyt ollaan saavut takaisin tänne Kuhmoon ja lähdetään tässä just Lentuan koskeen kohti. Eli meidän suuntelma pikkusen muuttu. Me ei lähettykään Änätin koskelle, me lähdettiin Lentuan koskelle. Varmaan vähän niinku se isomman taimenen maku suussa ja muuten. Ja tässä on mennyt joku pari viikkoa siitä viime reissusta, joten ehkä kalaa tulee paremmin tai huonommin. Sitä en tiedä. Toivotaan, että paremmin. Ja ei niinku, ei voi mitään. Siis taas on luvannut vesisa, että se lupasi vielä silloin, kun tää suunniteltiin tää reissu, niin aurinkonpaistetta tähän ja ihan hyvää keliä, niin nyt täällä on taas vesisa ja aivan kamala keli niinku luvattuna, että aivan meidän tuuria. Vielä eilen näytti aurinkoa, mutta tänä päivänä niin ei varmasti näytä. Ja keli näyttää kyllä sen niinku näköiseltä, että kyllä kohta voisi saada vettä muuten, niin ei siinä. Jatketaan matkaa lentuun ja ruvetaan siellä sitten kamppeita kasailemaan ja kun ruvetaan katsoa, että miten päivä lähtee käyntiin. No niin,
Nyt ollaan itse kalapaikalla. Tällä kertaa kameratkin taas toimii, joten tulee vähän parempaa niin kuin videot. Oho, siellä on itikkamyrkyt välissä. Joo, okay. Ei lähdetä isolleen tuolla. Kiitos soitostanne. Kuulemiin. Kuulemiin. Annappa nyt sitä kallaa, kun sanot on kuulemiin. En tule uudelleen, jos ei tule kallua. Tervehitti jotain naista, niin huomatti nyt, että ne olisi saksalaisia. Ihmekkä, kun ne ei morjastanut takaisin. Siinä suomeksi niille. Terve, terve, mitäs kuuluu sunnille? Niin. Eihän ne nyt ehkä ymmärtänyt meitä, mutta Nyt on luvat meillä taskussa. Ja ei muuta kuin kahtoo koskea ja kalalla. Yes. Kamala tuuli. Ihan hirveä tuuli. Oi. Oi ei. Klassinen avaus. Sinne lähti ahven. Se näkyy sillä vielä. Klassinen avaus, ahven tuli taas. Kolme reissua ja kaikilla on tullut ensimmäinen kala ahven. Se on ihan vakii. Jep. Nyt on iso lentua tsekattu ja lähdetään tuolta pienelle lentuolle. Yrittämään ison lentuolla. Oikeastaan muita tapahtumia on ollut kuin yksi ahven, Matiaksen vakio aloituskala siitä. Ja sitten oliko sulla joku taimen kiinni vielä? No, kävi se puremassa. Taime oli käynyt ja sitten mulla kävi siellä niskalla joku kala kiinni, mutta tosi tuulinen keli. Ei pitänyt tänään sattua tosiaan alkuperäistä säännöstä mukaan, mutta nyt 4 aikaa ruppeja vähän ripottelemaan. Niin. En tiedä, mutta pientä lentua kohti ja yrittämään niitä kaloja. Tänne on kuitenkin istettu 18 päivä kallaa, että ainakin istaria luulisi olevan koskissa. Niin jo, jollain jo pulloja juotuna niin kuin tässä vaiheessa. Vasta ollaan koskelle menossa ja pulloja tyhjiä. Vai liikka tarkoittanut, että myö voi jää sitä napasta aina. Tai sitten siinä on niin monta isoa kallaa tullut, että no pulloihin on tyhjentynyt, kun aina napsu ottaa. Ue vitsi. Tämä ei ihan pieltä näyttänyt, kun tuossa äkkiä vilkasi. Joo, ei todellakaan pieni. Ei ollut niin iso. Ei toimi isot perhot. Pikku perho on pamahti. Nymfi. Mulla oli ensin kalaa kiinni tuolla ylempänä. Pieni taime. Sitten oli vähän isompi alempana kiinni. Tuossa oli kiinni. Ja tästä otti nyt viimein ylös asti. Siis tuossa pamahti vaan silleen kerran. Ja nymfillä. Mummu, tää on mummeja tuolla. Se on 53 senttiä. Yes. Sen näköinen kala. Kato, on tälläkin jälki täällä. Oho. Huh! Päivä pelastettu. Pieni leväystauko ja pehkeiden päivittely. Tässä laitetaan
Matiaksellekin vähän samantyylistä laitosta kuin mitä mulla on tuolla käytössä. Hyvin on tullut kallaa, se yksi 53-senttinen taimen. Sitten on tullut yksi harjus. Ja on ollut useampi taimen kiinni ja karkuutettu. Ja nymfit nyt rupes toimii. Tuossa striimereitä aluksi heitettiin. Ja nyt rupes nymfit toimii. Ja mennään niille. Näytä salainen aseesi. Mitä? Kuvaa perosian. Ai. Sekö se on päivän väri? Uiti ihan pohjalla nymfeä ja joku sinne tärähti. Harjus näkyy olevan. Vitsi vie, kamera lopetti toimimasta jostain syystä. Yhtäkkiä vaan sammui tämä koko systeemi, mikä lähtenyt käynti. Nyt mä sain tämän jollakin ihmeen kenellä käynti. Okay. Tässä on hyvää, meillä on ruoka tulossa tuolta. Hirveä nälkä. Lähdetään kahta ruokkaa ja GoPro on tässä kanssa lattauksessa. Mitä nyt lentuosta ensimmäistä miettii, niin aivan pirun mukaan paikka. Siis sinänsä itse paikka ei ole semmonen niin kuin meikän tyylinen, että mulla on yleensä semmosia paikkeja, että voi pääsee heittää ympäri niin kuin koskea yhdestä paikkaa, yhdeltä puolen. Täällä on tosi leveä ja kovavirtainen joki tai koski, mutta tosi mukavia kiventakuisia, parempi kuin saarikoski minun mielestä silleen, että ne kivet on niin kuin lähempänä, ne ottikivet. Ja yksi nätti taimi sieltä nousi, paljon pikku harria rupesi tulleen lopussa itsellä sieltä ja taimeni karkasi useampi. Mutta nyt lähdetään syömään. Ei voi mitään, tämä homma meni taas puhelimella kuvailu. Se meikan kamera leipo siihen. Rupesin, että otan siitä kalasta kuvan tuonne kaverille, että näkee sen kalan. Niin ei, kun painoin pausenappia, niin koko kamera leipo siihen. Mut meidän herkut on täällä valmiina kohta. Ja siellä otetaan herkkuja. Nyt on al dente makaronit. Siis oikeesti meillä oli liikaa vettä siellä. Ja se oli ihan hirveetä myös. Se on edelleen kyllä aika kamalan näköistä. Ja isot miehet, jos sä keittää edes valmis pastapussi. Kyllähän tuolla sopi nihkuttaa tai ilmapatja täytti. Minä kerkesin jo oman patjani tuossa täyttä, kun Matias kanssa oli tähän meille tämmösen hyttysuoja. Voi sanoa, että ilman tätä ei kyllä selvittäisi. Siellä on meillä nyt tämmönen telttaviritelmä valammi. Näet jo kalaa. Let's go, itikot on niin älyttömästä. Hyi. Tässä ollaan nyt. Mä nostasin sinne pienelle lentuon koskelle. Tossa isolla lentu oli paljon porukkaa ja kello on joku 11 tässä tällä hetkellä. Ja sanotaan, että viimeksi sillä on yhä aikaa rupes paukkuu. Ja toivottavasti tänä vuonna. Tällä kertaa sama homma. Kävellään tämmöstä mehtäpolkua sinne. Tuosta isoa lentualta alaspäin. Ruvetaan heittelemään. Tänään Pirkan niksi nurkka. Tuommoinen indikaattori tehtiin tuohon. Eli laitettiin tuommoinen valotikku siihen kiinni. Ja kun valot pistetään kiinni, niin ei, miksi se ei palaa? Miksi minun tikku hohtaa noin siististi? Siellä se hohtaa minun tikku. Pitäkö se napsata uudelleen? Kohtaan poikki. Ei niksi nurkka toiminutkaan. Ai. Mulla oli iso taimen tuolla kiinni. Se olisi ollut se lentua aito oma asukki varmaan. Siis se oli niinku joku olisi ottanut käellä kiinni perosta ja joku voisi ajatella, että ei pohjaa väsyttelit, mutta meikä on tässä aika lähellä rantaa jo ollaan. Mutta mulla oli perhot ihan pinnassa. Indikaattori oli kiinni. Indikaattori vaan sukelti. Tähän jumalaton niinku nykäsi tuntui. Varma kalaa, siis ei tosta ollut niinku epäilystäkään. Ja nyt tässä yritetään eri perhoilla kalasta. Jännittäväksi menee kyllä. Nyt on eka yön kala kiinni.
Nätti harjus. Semmonen 30 senttiä pitkä harjus. Ehkä vähän ylikin. Päästetään kasvamman kaverin. Miten lähti iskentä? No niin, nyt saattiin taas sullekin harjus. Se on kommea harjus. Ei oo iso, mutta tosi semmonen niinku voimakkaan näköinen. Sinne lähti. No kato, uipi sinne vielä. Niin, kato. Sieltä nousee taas. Kommea harjus kyllä. Niitä harjuja ei antaa hirveet väärin. Mietteet siitä tälle iltaan. Niin, nyt on tullut tälle yötä ihan hyvin. Harja koko ajan. En näe ne isot harrit, missä ne on. Onhan sillä niitäkin oltava. Nyt ollaan tultu tuolta kalalta tähän teltalle ja ei kyllä enää tästä lähdetä mihinkään. Aika pimmeä on, kello joku kohta 3. Tehdään nuotio tuohon. Matias ruppee kuivaa kamppeita, sillä on kastunut vähän kahluvehket. Sillä vuottaa vähän ne, tai kahluvehket, vaan sillä alusvaatteet. Ja itsellähän käymään autolla lähdekin juomista. Ja lähden viemään noi vavat ainakin sinne lukkojen taakse autoon. Ja huomenna sunnataan sitten aamulla unen jälkeen tästä, niin varmaan tuonne toiselle puolelle lentua. Ja käydään tuo toinen puoli kalastamassa. Ja sitten lähdetään kotia kohti. Elikkä tämmönen päivä. Taimen. Useita harjuksia. Itse asiassa ihan näppäikä harjuksen yhden. Ei se mikään iso ollut, mutta se oli tosi mukava väsytellä kyllä. Ja Matiaskin sai muutamia harjuksia sieltä, että hieno homma. Pistettiin nuotio sinne ja magraa paistellaan täällä. Ja teltassa asuu jo mörrimöykky. 5-5 teltta. Ei oo oikeesti huono. Tai nukkua paikka. Niin, nukkua paikka. Kylläpä sitä taas keli valitti. On vähän sitä niin näkkyset. Ai et. Herkkukelit siellä. Oha se kyllä ihan uskomatonta, että kun jätkät lähtee kalalle, niin tämmönen keli sattuu tuolta. Ihan uskomatonta. Siis lupas tälle tiistaipäivälle 24 lämmintä vielä. Pari päivää sitten. Ehkä päiväkin sitten vielä. Ja eilen lupas sitten vesisotti, kun tänne lähettiin. Ja niin, ihan totta se on. Ja nyt taas loppuviikko aurinko. Se on joku Kuhmon kirous meissä. En tiedä. Se on aina. Sieltä on hävinnyt meidän kamppi. Tää on teki niinku ihan tutun näköistä taas tää vesisäkkeli. Siis muistatte varmaan KT2, sen Kuusingin. Mitä muita on kuvattu vesisotteessa? Viime reissu, tämä reissu. Siis kaikki minun reissut on kuvattu vesisatteessa. Ihan uskomatonta. No eihän myö osata lopettaa tätä hommaa. Ei kun koskelle. Vesi saa loppuja hetkeksi. Kyllä täällä vähän ehkä jotakin pientä vielä tihruaa, mutta sain vehket päälle. Ja pieni pisto vielä pienelle lentualle yrittämään. Ei oteta edes kameroita nyt mukaan, että jos sitä ottaa tulleen, niin yritetään kuvata näillä tuota puhelimilla. Kaikki muut kamerat oikeastaan on käyttökelevottomia, että GoProsta loppu akku, en oo kerennyt ladata sitä täällä. Ja sitten tuota, kompaktikamera taas leimaa. No joo, näillä mennään nyt ja katsotaan miten käy. Onko seuraava video sitten jo kotimatkan tekoa vai onko vielä kalan väsyttelyä? Saa nähdä. Eiköhän sieltä vielä ainakin yksi tule. Valtava tankka. On kyllä kuvaa taistelemaan.
Jes! On kyllä hyvän näköinen kala. Kommee harrihan se on. Oo, oh, kato. No niin, hyvä. S3. Jätkä vettävä harri. Ei oo kaivempaa. Ei oo kyllä. Ei oo soitella. Ei. Ottaa kotiin soitella seuraavaksi. Tuo on mukava tuo. Nyt ollaan tultu kalalta ja Kuhmo näyttää taas mahtia. Nähdään vähän mitä tapaa. Siis molemmilla kerralla on mennyt kahluhous. Rikki täällä. Ei vittu. Nyt on viimein kalastus lopetettu ja kyllähän sieltä vielä yksi taimen tuli ja muutamia pieniä harjuksia. Tai se yksi oli ihan komme, ei se nyt iso ollut sekkään, mutta tosi hyvän näköinen kala. Mut joo, nyt lähdetään kotiin ja kohti ja tämmönen oli tällä kertaa meidän reissu. Sanohan miettiä tästä reissusta vielä tähän. Ihan hyvä reissu oli kyllä. Säät nyt tässä toisena päivänä oli tämmöstä surkeita. Tää on kyllä aivan kauheet. Aivan kauheita suoraan, mutta kaikin puoli ihan hyvä reissu. Laavu oli erittäin hyvä. Tuo laavu oli kyllä. 5/5. Se oli kyllä ihan. Siis siinähän nukkua pötkätteli. Mitä 4-5 tuntia nukutti. Aika onnettavat unet, mutta oli niin kova vesi, sai meikä herää siihen aamulla ja sitten sen jälkeenpä sitten lähdettiin kalalle ja kotiin kohti. Mut joo, ensi vuonna varmaan otetaan kyllä uusiksi, koska saadaan ne luvat käyttöön. Ja muistakaa ihmeessä käydä tykkäilemässä sitä meidän tiimistä siellä kalahässikä kisassa ja ei siinä. Tämmöstä tällä kertaa. Ilmeellä loppuu. Taas kerran. Keli on mitä mahtavin. Oi, mitä mahtavin keli. Aivan mahtava. Jöss.